Sulla oli jotakin asfalttiongelmia. Joo, no kaikki alkoi tänä aamuna. Heräilin siinä todella reippaana ja hyvän tuulisena. Vielä oikein ajattelin, että tänään tulee niin loistava päivä, että ajelin siitä sitten työpaikalle. Ja siinä sitten aloittelin pikkuhiljaa hommat ja olin viemässä just kuormaa sisälle. Ja niin, joko siinä on käynyt niin, että maa on vajonnut tai sitten halli on noussut. No, mutta siihen on tullut semmoinen kynnys. No se roklahan jäi siihen kiinni ja mä arvelin, että olkoon tämä työpäivä tässä. Ja marssin firman parkkipaikalle ja arvelin, että lähden kotiin. No, näköjään jokainen saa meidän firmassa parkkeerata autonsa just niin kuin huvittaa, kun sinne ei ole maalattu niitä parkkiruutuja. Siinä sitten kotipihalla, no en tiedä, jotenkin siinä nyt ajatuksissa, niin en vaan sitten huomannut. Siinä on semmonen monttu. Ja on se vieläkin siellä. Oliko tarmakin? Että mitenkä se on? Onnistuuko teidän firmalla näiden hoitaminen? No totta kai saadaan kuntoon. Oliko vielä muita huolia? Meidän talon sokkelit. Ne on päässyt aika huonoon kuntoon. No hoidetaan nekin samalla. Minäpä löytän ukot hommi. Kiitoksia, joo. Nyt olisi homma hoidettu. No niin, hyvä homma. JJ Tarmac Oy on asfaltipaikkauksiin erikoistunut yritys. Kun tarvitset paikkaajaa, tiedät kenelle soittaa.